Hyvää iltaa. Aloitetaan lestötilaisuus. Marko Virtanen, onnettunut voitolla. Voitosta jatkoa aika voitto. Katkeran kalkin juotitte lappeenrantalaisille. Kommentit pelistä. Joo, kiitos. Eilen erittäin kova peli Kärppiä vastaan. Ja ihan loppuun asti saatiin oikeasti vääntää hyvin tunteikas. Tiedettiin, tullaan tänne viikon kolmas peli. Saipa huilannut pari päivää tuossa ja ottaa meidät täällä. Tiedettiin jo valmiiksi, että kova on paikka, mihin tullaan. Tiedettiin se historia, erittäin huono tuulinen peli Porissa heillä, että varmaan on erittäin vaikea lähtökohta, haastava lähtökohta meille. Mun mielestä, tai niin kuin tota lähtökohtaa kun katsotaan, niin mä oon todella ylpeä tästä joukkueesta. Meillä on ollut viime aikoina vähän vaikeampi jakso menossa ja me ollaan niin kuin eilen pystyttiin ja voittaa ja tänään mun mielestä niin siitä huolimatta, mitä vaikka energiat oli vähissä, niin mitä pitemmälle peli meni, niin meillä oli paikkoja koko ajan enemmän ja enemmän. Ja sitten saatiin se tosiaan se kiitos tuohon jatkoajalle sitten. Peli oli erittäin tasainen siitä huolimatta ja Saipaan todella kova joukkue ja peli oli kova, playoff-henkinen peli. Siellä oli tunnetta paljon. En tiedä. Meillä on viime aikoina tässä niin ollut tuommoisia pikkasen epäselviä maaleja tässä viime aikoina. En ole nähnyt nauhalta sitä. Joku varmaan se on nähnyt ja taas sitä katsellaan, että miltä se näytti. Mutta että todella tyytyväinen, ylpeä joukkueesta. Kiitos. Te oli eilisen pelin päättymässä tämän päivän peli 20 tuntia vaan aikaa ja se eilinen, katsoin itsekin se TV:stä, se oli hyvä lätkämatsi, kovaa ja paljon tunteita ja oli jo playoff-kiekko. Oliko teille hyötyä jo tästä kovasta pelistä? Tiesitte mitä tulevan pitää tuomarilinjasta ja tällaisista asioista? No en mä näkisi, jos sillä lailla. Kyllä tässä niin kun se oli viikon kolmas peli kuitenkin ja sitten on toinen on me matkustetaan siihen päälle vielä ja toinen on huilannut, niin en mä kyllä katso sitä etua. Päinvastoin sen mä kyllä näen siitä niin kuin iso kiitos, että vähistä energiasta huolimatta niin jaksettiin taistella noin hyvin. Ja Erik Perin hattu temppu, mitäs? No, eiköhän se kerro kaikki. Kyllä. Ja Pekka Tirkkonen, Peksi, näin kävi, mutta eteenpäin mennään. No ei se mua ole nyt. Katkera tappio. 58 minuuttia, 58,5 minuuttia oltiin kolmessa pisteessä niin kuin kiinni ja sitten pieni nukahus siinä maaliessa ja vastustaja ainut kaveri pääsi ilmeisesti ohjaamaan sitä maalista kiekon maalia. Sitten vähän ala toinen nukahus sitten jatkoajalle ja ne maksoi 2 pistettä näin. Hyvä ilme oli, pelin lähtö oli hyvä kyllä meillä ja niin. Mutta tämä pitää taas unohtaa, että tämä ollaan jo playoffsia meilläkin jo tuon olympiatavon jälkeen ja selkeästi palattu. Ja tässä on näitä tulee ja pidetään huolta, että ei tule tiistaa. Nämä rassaa, nämä on kovia ja niin kuin sanoit, noin lähellä voitto, mutta kuitenkin se on niin kaukana. Niin kuin noin jenkit sanoi, it ain't over until it's over. Loppuun asti pitää pelata. No tänään se just näin kävi. Kyllä täytyy sanoa, että kuitenkin niin kyllähän se olisi voinut olla siinä lopussa ihan kummalle tahansa. Että tämä on urheilua ja tämmöistä on kuitenkin. Pienet on markkinat. Kyllä. Kysymykset? Jos ei, niin normilla on monta ilta sitten. Kiitoksia. Kiitos.